jaksossa. Onhan tässä eräs hätätilanteiden varalta. Roketti! Ei. Kannattaa mennä kauas! Tämä on loppusi. Ah! Se räjähti. Yes! 10 vuotta myöhemmin. Tasan 10 vuotta sitten kukistin mun arkkivihollisen Keidon. Terve! Miten sinä selviydyit? Silleen selviydyin. Oh fuck. Ei! Ai. Mitä? Käteni ovat taas sidottuja. Miten sinä selvisit? Niin selvisi. Silloin kun sinä ammuit sen roketin 10 vuotta sitten. Minä just pääsin irti ja hyppäsin ja menin karkuun. Entäs käteesi? No se jäi. Ja minulla on irjettävä tunne, että se käden luu on juuri minun vieressäni. Joo. Nyt mä kostan. Ei, Joo. kuuntele. Et voi tehdä näin sukulaisille. Olen veljesi. Ole. Jatkuu seuraavassa